Me on Emmi-Lotta Manskinen ja me on Rovaniemen Lapland Safarisilla frontdeskin vuorovastaavana. Silloin kun me hain Lapland Safarisille töihin, me vaan ajattelin sitä, että me haluan tontuksi. Me luin sen työpaikkailmoituksen ja piti olla tonttu ja se kuulosti maailman hauskimmalta työltä ja se olikin loppujen lopuksi. Tosiaan me tein ensin 2 joulua tonttuna pelkästään ja sen jälkeen minä hain projektikoordinaattorihommaan niitä samoja tonttuhommia. Eli minä olin semmoisen brittiläisen matkanjärjestäjän charter-operaatioiden semmoinen koordinaattori. 3. vuonna halusin tulla uudestaan tekemään sitä samaa. Siitä me sitten jatkoin. Teimme vähän aikaa oppaana ja vähän aikaa fronttia, mutta frontti alkoi kiinnostaa myötä sitten enemmän. Mutta se kiinnosti, koska me halusin myös tehdä välillä jotakin vähän rauhallisempaa työtä. Siihen varsinaiseen frontdesk-työhön, niin siihen kuuluu kaikkein isoimpana osana asiakaspalvelu. Sen lisäksi me tehdään varauksia, safareiden check-inia tehdään tosi paljon ja vastaillaan asiakkaiden hassuihin kysymyksiin. Esimerkiksi, että voiko poroja nähdä, vaikka on pimeätä. Ja ihan kaikkein paras puoli tässä työssä on se meidän tiimi. Että me ollaan tosi tiivis työyhteisö sillä lailla. Se tuo iloa päivään. Kyllä se on sen työn suola. Mie tykkään ihan hirveästi, kun mie saan ratkaista ongelmia. Se on semmoinen ongelmanratkaisujuttu. Jos asiakkaalla on joku ihan hassu pyyntö, että miten mie saan sen onnistumaan. Ja parhaimpina päivinä myös tuntuu, että minulla on aivoissa kipinöi, kun mie saan tehtyä sitä. Tämä koko työ on kasvanut minun kanssa, tai minä olen saanut kasvaa täällä ja se on hirveästi muotoutunut minun tarpeiden mukaan. Silloin kun on pitänyt opiskella vielä, niin on saanut tehdä pätkätyötä. Silloin kun on tarvinnut enemmän töitä, on saanut tehdä enemmän töitä. Ja minulta on aina motivoinut tässä työssä, no silloin kun aloitin tonttuna, niin totta kai se tarinan kerronta, ja se oli niin ihana nähdä niiden kaikkien lasten silmistä se, että oh my god, minulla on oma tonttu. Oppaana sitten taas se luonto. Minusta on ihanaa, että meillä on kaikki vuodenajat täällä. Meillä on lunta reilusti talvella. Matalalla kynnyksellä pääsee harrastamaan luonnossa. Nyt kun on toimistossa töissä, niin pitää muistella asiakkaiden intoa, kun eihän ne ole välttämättä edes nähnyt ikinä lunta ja ne tulee tänne ja kaikki on niin ihmeellistä ja hienoa. Niin ehdottomasti paras palaute, mitä asiakkaalta on tullut, on ollut just silloin tonttuna, kun on viettänyt hirveän pitkän ajan samojen ihmisten ja perheiden kanssa. Ja sitten kun tulee se lähdön hetki ja sitten niillä lapsilla tulee itku, kun niiden pitää sanoa hei hei sille ihanalle tontulle, kenen kanssa ne on ollut, niin siinä me on semmoinen herkkis, niin se kyllä joka kerta iski minulla sydämeen. Niin se on ehdottomasti asiakkaalta paras palaute, mitä olen ikinä saanut.